Täällä on ihmeellisesti nyt viilentynyt tää ilma ja rupesi jo eilen iltapäivällä satanut koko yö ja koko tää aamupäivä täällä ei päässyt edes ulkotöihin tänään. Joo, eikä täällä lämpö on pudonnut tommoseen, olisiko se 7-8 astetta. Se pitäisi olla, että huomisesta eteenpäin, tai torstaista oikeasti pitäisi taas ruveta lämpeneen hyvin, taas sinne normaali lukemi. Tässä on pari päivää nyt tullut tämmönen ihmeellinen sateinen ja viileä ilma. Tämähän on pitkä viikenti täällä, nyt tulee se Victoria Day on maanantaina, että se on loma kaikille. Nyt on sen verran viileä, että nyt voi itsekin tehdä tänään jotain ruokaa, eikä tarvi näitä mitään pikaruokia katsella nyt, kun kaikki toimii hyvin. Ja nämä oli muuten postilaatikossa. Niin oli McDonald's taas. Nämä on aika paljon muuttunut nämä fajit. Ei ne ollut ennen, niin se on kaikkia nyt tuosta muutakin kuin ennen, niin se oli vaan. Kyllä täällä niitä kuponkeja on, mutta tässä on kaikenlaista muuta nyt. Siinä on noita joo, toisella puolella aina. Kahdelle. 2 Big Mac'tia tai mitä vaan noita, 10.48. Mä en niitä kahdelle tarvi, mä en niin paljon syö. Joo, kyllä kai siellä on niitä ihan normaaleita Big Mac'tia ja sit taas se tosta yksi, niin saat toisen ilmasikset. Tiedä missä niitä on. Niitä on nää ihmeisiä, nää aukeaa joka puolelta nykyään nää flyerit. Et tossakin on osta yksi, niin on toinen tulee ilmaisiksi. Joo, mutta ei me nyt ei tarvi hakea tosiaan, nyt voi itse tehdä ja pistetään noi pois. Mä rupean nyt keittämään kahvia tässä ja siellä on, kello on nyt, mitä se on, 10:50, siellä on noin tunnin päästä, siellä tulee toi se hakipeli ja Suomi-Venäjä, siitä tulee mielenkiintoinen katto, että jotkut sanoivat, että molempien kannattaisi hävitä, mutta mä en usko siihen, että kumpikaan tahallaan tulee häviämään. Että saisi helpomman vastustajan, koska sit se, jos voittaisi kultaa, niin sit se olisi vähän niin kuin silleen kierrolemalla hankittu. Että vältetty siitä jotain kovempaa vastusta. Mutta mä luulen, että siitä tulee hyvä peli, että molemmat kyllä yrittää tosissaan. Ja mä nyt laitan ton kahvin tässä. Joo, siellä mä tosiaan mä kattelin jo sen USA:n pelin tossa, mikä just loppui. USA voitti ton, oliko se Slovakia, niin meni siihen just viimeisillä sekunneilla siinä, kun meni yliaikaan, niin se nyt USA voitti sitten ton lohkonsa ja niin kun Kanada voitti sen oman lohkonsa, niin saa sitten nähdä kuka siellä, mitä siitä sitten tulee, että täältä päin katsottuna olisi paras, jos tulisi Kanada ja USA siinä lopussa, että joo, siinä on, mä pistän nyt 6 kuppia vettä, niin en tiedä sitten. Tietysti, jos Suomi tänään häviäisi, niin sitten saisi luultavasti Suomi-Ruotsi-ottelu, että se olisi hyvä kanssa. Mutta sen sitten näkee, mä en nyt osaa vielä sanoa, mutta tosiaan kukaan ei halua pelata Kanadaa vastaan. Et kaikki haluaisi jonkun helpomman, tai helpon, mutta joku joutuisi varmaan lopussa sitä vastaan pelaan. Et nyt mä ajattelin, kun on tämmöinen pelijuhlapäivä tässä, niin tätä Paulingin presidentti. Mä en oo tämmöstä ikinä maistanut, jotain special blend. Mä en muuten muista, miten näitä aukastaa. Siinä on toinen teippi, mutta ei sillä suljeta se uudestaan. Ja muistaakseni jotenkin vedettiin tästä. Joo, näin se aukas aika hyvin, mutta sitten se varmaan suljetaan tuolla teipillä takas. Silloin ensimmäisiä, kun mä näitä ostin, niin mä leikkasin ne tosta ja sitten ihmettelin, että miten ne saa niin kuin auki. Tai niinku takas kiinni. Mä en nyt yhtään tiedä, että tää on suunnilleen sama väristä kuin täällä. Et en tiedä sit paljon tätä pitää laittaa tänne. Mä laitan nyt tommonen 2. Se on jo aika paljon enempi, mitä mä normaalisti laitan. Mä en laita kuin semmonen 1,5 tohon 6 viivaan tän maan kahvia. Et joo, en mä tohon sit enempää laita. Pistetään toi pussi kiinni. Mites se meni? Missä se teippi on täällä? Nää ei oo kyllä niin, yhtään niin käteviä kuin noi tän maan. Et purkit, muovipurkit, noin. Eiköhän siitä hyvää tuu. Testataan, jos ei se onnistu, niin tehdään. Pitääköhän toi muuten olla tasaisena toi kahvi tuo pohjalla, kun tää on tämmönen tasapohjainen tää. En tiedä. Noin, pistetään kahvit tippumaan. Siitä saa pari kuppia, juodaan yksi nyt ja sitten toinen tossa. Kun ruvetaan kattoo sitä peliä ja
siinä on vähän pelinaksuja, tommosia Doritos, niin voi niitä siinä syödä samalla. Ja... joo, pannaan toi pois. Joo, hyvää peli-iltaa kaikille, jotka meinaavat katsoa peliä ja katsotaan, miten Suomi pärjää.